Meidän bändi on ollut kohta 30 vuotta kasassa, niin nyt jos mun pitäisi kertoa, että mitä tapahtui joskus vuonna 1998, se voisi olla vaikeaa, mutta mä oon vähän käynyt läpi näitä vanhoja päiväkirjoja. Mä oon etsinyt täältä mainintoja, jotka liittyisivät tähän bänditoimintaan ja sitten koittanut muistella sitten, että minkälaista se olikaan. On vaikea kuvitella, että Suomessa olisi kulttuuriakaan, vaikka se asia nyt mutta vaikea kuvitella tätä maata ilman sururia. Me ei olla soitettu nyt vuoteen keikkaa, niin tää jotenkin hermostuttaa, mutta eiköhän se nyt ihan hyvin mene. Surur pääsee yhtyeenä ja bändinä niin lähelle mun sydäntä ja sielua ja mun mielen maisemaa, että mun on hankalaa jopa välillä ymmärtää sitä, että mistä se johtuu. Ja ehkä myös yleisestikin, että mitä siitä sururista sitten kannattaa vaikka aloittelevan bändin ottaa, niin se rehellisyys, älä yritä esittää mitään, mitä sä et oo. Että se siinä ehkä tulee ensimmäisenä mieleen. Mitä seuraavaksi? No ei mitään ihmeempiä. Me nyt kohta reenataan taas lisää, kun tämä juttu tuokin on päättynyt.